Mitä haluan tuu tänne? Sori, kato, mä katsoin, että siinä takaa oli toinen, niin mä joo, eikä mitään. Toinen pois! Ilmeisesti. Mun mielestä suoraan tuolla niin suojien takaa, niin siinä on. Oven takaa yksi. Kui lähellä? Heti tässä. Ainakin siinäkin, joo. Heti, ainakin siinäkin. Matti! Hei. Hyvä. Hei. Mä tuun. Ota sen Matti! Joo, räädyt pois. Tuu vaan, tuu vaan. Siinä on toinen vielä. Joo, räädyt pois. Siellä takaa, tuo taaempa liikkuu joku. Siellä on yksi vielä taaempa. Tippus. En tiedä onks muita. Tippu. Hyvä. Vauhdille eteenpäin vaan, Jes, kopin takaa tyhjä. Tää puoli tyhjä. Tää on rauhoitettu se alakerta. Sit pitäis päästä alas. Mitä vittu, mä en oo pudonnut vielä kertaakaan. Mä yritän valoita granaattia. Ota tuota kuvalla kai. Okei. Okay. Minkä nurkan takaa? No se on. Mä katson sitä kauimmasta. Ah, se oli oma. Thank you.
Hyökkää ja hyökkää ja... Tuliks tähän joku vai? Okei, osumat! Mä en huomannut sitä. Niin siellä on jo omi varmaan. Toi oli hyvä. Toi oli helvetin hyvä. Joo. Kyllä täältä ylhäältä pääsin, niin siellä oli tosi helppo mennä se suojasta suojaa, sillä semmosin nopea syöksyä. Ja sitten suojat oli sen kokoisin, ja sä pystyt jostain niin piikittää.